Okei, nyt se palaa. Mitten lampun vaihoin. Kopu vielä pitää päästä kunnolla joku päivä. Ja... Tehdään sen vähän enempi ja pookkeen paskoja siitä. Niin... Ja joo. Juuri soitti. Tai no, olisiko tunti sitten. Soitti tuolta. Vuokrasti firmasta olisin kyllä käännettävissä, jos tullut jotain töitä heille tarjottavaksi mulle. Minähän sanoin kiitos, että kyllä. Niin kuin totta tullakin jo. Tälleen. Ehkä on lumen pudotusta tiedossa mulla niiden kautta. Ja näin. Mutta palataan videoiden iäriin ja katsotaan miten loistaa pimeällä. Morjens!